Moikka! Aloitetaan tää video tota saman tien niinku Chaserin parissa. Viime videolla jäätiin siihen, kun auto tuli maalaamon puolelta. Tänään isketään toi Pontin spoiler kiinni ja ikkunaspoikka kiinni. Katsotaan sitten, minkä näköinen se on kokonaisuudessaan, kun ne molemmat on kiinni. Mut joo, tää viikko tosiaan pitää sisällään sitten muutamat vapaapäivät. Tänään on maanantai. Tosiaan mä pääsin tänä aamulla tekemään, mä olin 4 aikaa täällä, mä pääsin nyt. Ja en oo siis ollut nyt moneen viikkoon varmaan 4 tekemässä mitään, et en oo joka päivä. Nyt mä sain nyt pitkästä aikaa yhden päivän tulla tänne tekemään autoa. Huomenna on vapaa päivä, keskiviikko ja torstai on vapaata. Ja perjantaiset tuun töihin ja lauantai töihin. Me ollaan huomenna menossa Inkan kanssa vähän viettää parisuhdeaikaa. Me ollaan 3 päivää pois, Benkku menee hoitoon mun porukoille. Me mennään kylpylähotelliin Inkan kanssa, missä me viimeksi käytiin tuossa syksyn aikana. Ja ollaan nyt 2 yötä ja 3 päivää. Ei nyt sen enempää höpötystä, ruvetaan itse hommia pariin. Ei ollut nyt maalariteippiä, niin laitetaan tätä jesaria, tai no, en mä tiedä. Tää ei ole mun mielestä niin kovaa tarttuvaa. Mä en tiedä riittää, mutta mä laitan 5 kohtaa tollaset läntit. Sit vaan isketään paikalla. Nyt se on tuohon teipattu kiinni useista kohtaa, että varmasti pysyy tuossa paikallaan. Ja sit kun se on kuivunut, niin mä otan teipit tuosta varovasti pois. Toivottavasti nyt riitti toi paikat, mihin mä laitoin ja pysyis siinä kiinni. Jos ei pysy, niin laitetaan sitten isommalta alueelta ja oramalla liimalla. Sit mä teippaan sen tuohon kiinni ja annetaan kuivua. Nyt olisi molemmat poikat kiinni ja se saa nyt siinä reilu vuorokauden kuivua ja sitten otan teipit pois ja tsekataan miltä näyttää. Sillä välin mä voisin vaihtaa tähän sen penkin kiinnitysrungon, eli se mikä vaihdettiin sen kuskin puolelle. Eli vyöt tosta pois ja sit mä otan ton 4 pultilla tuolta irti. Tosta, tuolta, tuolta ja tuolta kulmasta. Mitä sitä turhaa vääntämään, kun noin käkkiä sen pois saa? Mut joo, tuolta alhaalta mä otan sen vanhan kiskon pois ja siihen tulee se uusi kehikko. Elikkä toi kehikko tosta pois ja tää tulee siihen tilalle. Nyt mä ruuvaan noi pultit tosta vekeen. No niin, siihen vedin ne kaikki kiinni ja sitten se käy tänne penkki paikalleen. Tai no, laitetaan se turvavyön lukituskappale tänne vielä kiinni. Mä käyn etsiä siihen sopiva pultti ja moottori, niin pultataan se siihen. No, mä pulttasin tuohon kiinni ja sit vaan penkki sisällä. Nyt olisi niinku penkkien osalta kaikki valmiina. Ei tarvi niitä enää nyt miettiä. Se on niinku tehty. Sen verran mä nyt sain aikaiseksi vielä tässä aamulla, että mä sain työpisteitä siivottua sillä, että tää oli aika sotkunen mun jäljiltä. Ja brevistäkin snadisti edistin. Mä vähän siivosin tää takapenkkitilaa. Laitoin tän selkänojan nyt tohon. Seuraavaksi mä kiristän noin pultit ja mutterit, mitkä tossa on, niin laitan se selkänojan kiinni sinne. Ja laitan istunnon osan sinne paikalleen. Saanut sitten edes jotain aikaiseksi tän auton kanssa. Nyt on tullut ylhäältä kiinni. Nyt on ne pultit kiinni. Tää menee ihan painamalla paikalle ja nää ohjataan sinne paikalle, mihin ne kuuluu, semmoset kolot. Nää vaan painetaan sitten tonne, missä on noin punaiset, niin se naksahtaa sinne paikalleen. No niin, nyt on istuinosa siellä paikallaan ja takapenki sain nyt sinne laitettua ja vähän siistittyy tää takata. Mulla oli kaikki roinat tuolla ja kaikkea kamaa, niin sitten kello rupeaa kello 9 ja mä rupeaa pyörittelemään autoa ja mä käyn hakemaan konttorilta yhden varatun auton ja saan tässä sitten eteenpäin asiakkaalle tässä. Mutta se on työhommien pari nyt. Nyt on tiistai ja tänään lähdetään Inkakaa sinne järvisydämeen ja meillä on Foresteri tuossa alla, viedään se tuonne duunipaikalle, otetaan sieltä imppu alle. Foresteri menee sitten myyntiin, eli kuvataan ja laitetaan nettiin. Otetaan imppu ja lähdetään viemään sitten Benkku tuonne mun porukoille ja sen jälkeen lähdetään Inkakaan jatkaa matkaa.
siinä auto jo vähän lämpeämässä. Manuaali Foresteri, 2-litrainen turbokone, varsin maukas peli. Me ollaan Benkukaan valmiit. Odotetaan tuota kolmatta osapuolta vielä. Sieltä se nyt tulee. No niin, nyt on kaikki kyydissä. Tavarat siirretty ja Fore jätetty tähän ja me lähdetään tällä impulla jatkaa matkaa. Heitettiin Benkku tossa justiinsa porukoille ja nyt käydään mäkistä vetää vähän aamupalaa. Tänä kello on nyt 11:30. Käydään syömässä ja sit jatketaan eteenpäin. Ja nyt on niinku matka takana ja Inka tossa kyydissä. Auto etii tähän, otetaan kammat tosta ihan justiinsa sisälle. Ja tsekataan. Tuttu koppi ja mökki. Laitas tosta valot päälle ja kyllä vaan. Noin. Täällähän on siis kylpyhuone, suihku, vessa. Ja tota, katsotaan. Täällä sit itse makuuhuone. Noin. Täällä me ollaan seuraavat 3 päivää ja 2 yötä. Noin. Siinä oli Inka sulle ruusui. Mikä tää on? En mä tiedä. Kellä tää on? Häh? Onks tää meille? Siis mitä? Oot saanut joku 400 euroa lahjakortin? En mä tiedä mikä juttu. Oota näillä nyt. 400 euroa avoin lahjakortti. Lahjakortti käy kaikkiin palveluihin. Nyt on mennyt väärään huoneeseen. Kyllä ei mulla tämmösiäkään tilattu. Jäillä joku kuohuva. No, kelpaa. Mennään näillä. Ootas nyt huoneesi siistiä. Ei mitään. Siis mä voin sanoa rehellisesti, että nää ruusut mä oon vaan Inkalle tilannut tähän valmiiksi, mut 400 euron lahjakortti. No, kelpaa. Ei olla tota... En oo tilannut. Inka, ootko oikeesti tilannut tommosen? No, mitä vittu. Mut 400 euroa. Ja en oo kyllä kuohuvaakaan tilannut. Ootko sä tilannut? En oo. No siis, ei voi valittaa. En tiedä mistä moinen, mutta ihan kiva ole ylläri. Se on mennyt siivoajalle kyllä huoneet sekaisin, ei tää meille ole. Katsotaan kohta, joku tulee hakemaan lahjakortti täältä. Mut tota... No tässähän se lukee. Mitä? Jalle ja Ale. Siis mitä vi... Oikeesti. Onko? Okei. Okay. Katsotaan. Siis miten helvetistä, no Ken, iso kiitos työpanoksestasi, arvostan sitä todella paljon. Nyt olet Inka kanssa ansainneet hieman lepoa ja lomaa. Tässä pieni yllätyslahja vierailullinen siellä. Ottakaa ilo irti, kiitos. Jalle ja Ale, TH Enterprise Oy. Kiitoksia vaan Jalle ja Ale. Ei osattu oikein odottaa. Kiitos yllätyksestä. Mä en edes lukenut alkuun mitä tossa. Mut kiitos. Kyllä mä sanon, mä oikeesti luulin aluksi, että tää on joku läppä vai mikä juttu. Väärälle henkilölle tai jotain, mut sit Inka huomasi tän. Mut joo. Ei vaan, korkataan sitten ja otetaan ensimmäiset. Laitettiin just lämmöt päällä ja avattiin noin tosta. Jos sulais noin lumet tosta kattoikkunoista vekejä. Joo, nyt ollaan menossa tonne kylpylän puolelle. Ja käydään siellä muutama tunti oleskelee ja nautitaan. Ja sen jälkeen mennään sitten illalla tohon 3 ruuan illalliselle. Niin tsekataan mitä herkkua sieltä saadaan. Meillä on nyt vaan niinku kylpytakit päällä ja
kävellään tonne kylpylän puolelle. Täällä on vähän vilposaa, täällä on varmaan pakkasta miinus 10, mutta kyllä tästä tarkenee. Lyhyt matka tosta on. Ehkä. Yes, kiitos. No niin, sit pikaisesti takas tuohon. Nyt on niinku vähän märkä olo. Mennään nyt sisälle ja Inka vähän laittautuu ja näin ja mennään sitten syömään. Tsekataan sitten minkälaista safkaa saadaan ja sit on aika lailla tää eka päivä pulkassa. Huomenna laitetaan takit päälle kun mennään. Onks Inka kylmä? Mm-hmm. Oho, nyt hävis valot täältä koko mestasta. Sähkökatkos. Aika hyvä sattuma, just kun otin video. Mihin suuntaan mennään? Ei tästä oikein näe mitään. No, joudutaan laittaa vähän flashlightia ja suunnistamaan tonne talolle päin. No niin. Onneksi tuli nyt sähköt takas. Luultiin, ettei päästä sisälle, kun et jos tää avainkortti ei toimi. Katsotaan, jos tää avainkortti kato. Ei toimi, jos ei ole sähkö, niin oltais päästä sisälle. Sitten käydään katsomaan, mitä meille tarjotaan. Yeah, boy. Tultiin nyt safkaamasta. Näitte tossa, mitä safkaa syötiin. Kaiken näköistä erilaista ruokaa oli, mihin on itse tottunut, mutta kyllä ne tuli syötyä ja eipä siinä oikeastaan nyt vaan ulkovaatteet pois ja sänkyy makaamaan ja sen semmoista ja palataan huomisella. Nyt olisi niinku uusi päivä. Ollaan käyty aamupalalla ja nukuttiin viime yö hyvin. Lunta nyt on tullut tossa aika lailla koko päivän jonkun vertaa. Ollaan nyt menossa Inkakaan sitten kelkkailemaan. Se on jonkun, oliko se tunnin verran? 1,5 tuntia on toi kelkkailuhomma. Lähdetään jostain kuljetuksella johonkin ja siellä sitten jotain opastusta ja näin edespäin. Ja tullaan sitten backiin. Ja katsotaan, mä otan tuon GoPron mukaan, jos jonkinnäköistä pätkää saa siltä reissulta. Palataan kelkkojen parissa. No niin, nyt on ajeltu tässä jokunen aika ja tultiin syöttää poroille nyt jäkälää. Ja nyt tässä niinku kelkkailu takana ja käytiin sit heti sen jälkeen vähän syömässä. Itse otin burgeria, Inka otti vähän pizzaa ja nyt tultiin backiin tänne sisälle ja hetken aikaa ollaan makoilla ja sen jälkeen lähdetään sitten kylpylän puolelle vähän aikaa rentoutuu ja sit varmaan vaan makoillaan ja sen jälkeen nukutaan ja huomenna sitten kotiin päin takas ja ois se lomasta aika lailla siinä perjantai ja lauantai sit työpäivä ja arki lähtee siitä taas rullaamaan. Ois tää pari päivää ohi ja nyt jää viimeiset kamat tuohon autoon ja lähdetään hakemaan sitten benkku mun porukoilta ja huomenna sitten taas työpäivä. Eli tälleen keskellä viikkoa tämmönen pieni reissu. Takavetosella autolla olisi ollut vähän ei niin miellyttävä tulla tänne, mutta onneksi sai ton impun tosta lainaa ja sai sillä tultua, niin mukava taittaa tää matka. Inka tulee tosta ihan kohta puoli, ottaa viimeiset kamat ja mä laitoin auto äsken lämpöön ja ajellaan nyt sit semmoset 3-4 tuntia. Nyt tos tosiaan tää parin päivän loma ohi ja takaisin duunipisteellä, eli työhommien parissa. Meille tuli tossa tämmönen tosi makea Rumioni. Tää on siis kyllä makea. Tää on tosi siisti peli, valmiiksi laitettu Japanin päässä. Mä noin teipit otin tosta spoikkien päältä pois ja siitä nyt näkee vähän. Mä en oikein saa tosta kauempaa kuvaa, kun täällä näitä autoja kuivumassa, mutta siinä olisi nyt kontinlippa paikallaan ja ikkunalippa paikallaan ja on kyllä nätti. Nyt on niinku tää rasti taas hoidettu ja sit vaan seuraavaan kimppuun. Laittakaa ihmeessä kommenttiin vähän mielipidettä, että mitä te tykkäätte ja se rupeis tältä erää taas videolle pulkassa. Mä kiitän, kun katsoitte taas tänkin videon ja me nähdään taas ensi viikon lauantaina. Katsotaan, mitä sitten tehdään ja minkä parissa touhutaan. Eipä siinä oikeastaan muuta. Me nähdään sitten viikon päästä ja se on tältä erää. Morjes!